Tervetuloa katastrofien keskelle, tänne Heurekaan. 2000-luvulla ilmastonmuutos on lisännyt sään ääriilmiöitä. Yhä useampi joutuu kärsimään myrskyjen, tulvien tai vaikka maastopalon seurauksista. Tieteen ja teknologian avulla me voidaan ennakoida niitä ja valmistautua niihin, mutta silti jokaisen kriisin kestävyys on koetuksella. Täällä meidän uudessa näyttelyssä voi harjoitella kriisinkestävyystaitojaan yhdessä ja myönteisesti pelottelematta kuitenkaan näillä ilmiöillä. Yhteiskunnallinen resilienssi itse asiassa alkaa siitä, että me sanotaan hyvää huomenta naapurillemme ja välitämme toisistamme.